varmaan hulluksi. Mä luin Iltalehden tai Iltasanomien, kumpi se oli, jutu, että jos löytyy sängystä mustia pilkkuja tai semmoisia ihmeellisiä pesäkkeitä, niin se olisi merkki täistä, tai ei kun noista lutikoista eikä mistään täistä. Mutta ei tää kyllä nyt onneksi. Näy mitään, rest in peace, mun selkä. Ollaan Barcelona, ai saakeli. Ollaan Barcelonassa, täältä on aika tarkkaan se 1000 kilometriä aurinkorannikolle ja me ajan lyllerettiin se nyt tosta tänne päin. Ja kyllä täytyy sanoa, että kyllä tommonen matka tekee jo kovinkin Edwardia selälle. Oli muuten mielenkiintoinen matka, 950 kilometriä, saattaa ja ihan rauhassa, 1 tulli, 6 euroa, sen jälkeen 50 kilometriä ennen, kauheat ruuhkat, pam pam pam, pari tulli yhteensä 15 euroa ja sitten tänne Barcelona. Katos muuten, millainen huone meillä on, eikö se ole aika erikoinen ratkaisu tää, sanoks mä tätä oikein saniteettiosastoksi, voiko tätä kutsua saniteettiosastoksi? Vesi tulee ja menee ja tuleekin muuten kovaa painea. Joo, tää katsotaan aina vielä suihkutila. Jaha, täällä on desinfektat. Eli tää tarkoittaa aina, että tää on niinku desinfioitu. Ei ole laitettu pelkästään tarra. Ja suihku on pieni. Barcelonassa aika usein tämmöset kaikki on pientä. Tää on muuten mielenkiintoinen tää Barcelona, mutta kyllä me tässä pärjätään. Tää Barcelona on mielenkiintoinen paikka. Tämähän on Katalonian pääkaupunki. Barcelonassa on suurin piirtein 1,7 miljoonaa ihmistä. Ja tämä on vähän niin kuin tämä Katalonia, niin kuin Andalusia tuolla Etelä-Espanjassa. Sillä erotuksella, että vuonna 2017, ja toki sitä ennen 30-luvullakin, niin nämä päätti julistautua itsenäiseksi. Ei he tätä Espanjan touhu kato missään nimessä. He haluaa olla ihan omaa maasia, he haluaa elellä ihan rauhassa, säätää omia lakeja ja muuta. No se ei Espanjalle tietysti sitten käynyt ja puhallettiin pilliin, että nyt se riitti, se teidän itsenäistyminen, te kuulutte Espanjaan ja sillä siisti. Mikäs sieltä mahtaa tulla? Puhelua. Sitten on muuten, kun nyt katsotte vaikka tätä huonetta, tämä on paljon parempi. Parempi oli tuossa internetin kuvissa, niin 131 euroa yö. Ja varautukaa, että täällä täytyy maksaa kaupunkiveroa. Tässä tapauksessa oli hiukan reilu 9 euroa, olisiko ollut 9,20 euroa. Mutta tosiaan 1000 ajokilometriä takana, niin eiköhän me lähdetä vielä syömään, vaikka aika myöhään alkaa oleekin. Lähdetäänkö? No ei voi hotelli ainakaan sijainninta syyttää aivan tässä Ramblan tuntumassa, mikä on tietysti tämmönen Barcelonan sykkivä sydän. Täällä on kojuja ja ravintoloja ja kaiken näköistä käsityötä myydään ja oikeastaan mitä tahansa. Tässä on ehkä vähän semmonen huono, että ihmiset on ajettu tähän keskikaistalle. Kaistaleille kävelemään, molemmin puolin kulkee autot. Tää on semmonen vähän niinku, tulee ehkä semmonen hermostunut fiilis. Tossa muuten, kun kerroin, että me töräytettiin toi 1000 kilometriä autolla, niin pääsee tänne nyt tietenkin lentokoneellakin, mutta kun tulette autolla, jos tulette autolla, niin varautukaa siihen, että parkkipaikkoja ei löydy sitten mistään. Ja ihmetelkää myös sitä, että noissa kylteissä alkaa tulemaan ihmeistä sijaan saksaa, espanjan kieli loppuu ja siellä on kaiken näköisiä tekstejä, niin se on toi Katalonian oma kieli. Et näillä on täällä oma kielikin ja mä en ymmärrä siis en yhtä varmaan ainuttakaan sanaa siitä. Aina vertaillaan Barcelonaa ja Madridia, että kumpi on nyt sitten parempi, kumpaan kannattaisi mennä, niin molemmissa on omat hajunsa ja omat makunsa. Se on selvää, että molemmat on aivan huippuluokan paikkoja ja tekemistä ja näkemistä riittää kyllä heittämällä viikoksi, kahdeksi, vaikka kuukaudeksi. Nyt tässä jaksossa me käydään tämä Barcelona läpi ja aloitetaan nyt vaikka sitten syömisellä, jos me jostain ruokaa vielä löydettäisiin. On muuten porukkaa mahdottomasti liikkeen, vaikka kello on jo näin paljon, aurinko alkaa pikkuhiljaa painuu maille. Katsotaan joku pieni ruokapaikka ja sit nukkumaan ja aamulla jatketaan. Mm.
Ja kuten todettu, niin eipä täällä kauhean kauan tarvitse tallustella, että iltaruokailupaikka löytyy. Tämä on siis aivan täynnä näitä toinen toistas parempia tapaspaikkoja. Täällä on tämmöisiä julkisten paikkoja. Katsotaan mitä siinä on. Siinä on karnes, lihat, pastat on pastat, riisit on riisit, hamburgeesa. Mä en koskaan syö hamburgeesaa tämmöisissä paikoissa. Entä sä? Kyllä mä saatan vetää. Niin. Pitäisikö silti katsoa? No mennään katsoa sisään. Tossa on meillä sopivasti kahden hengen pöytäkin. Gracias, gracias. No niin. Hei, just kun mä ehdin tossa sanomaan, että aikamoista sijaan saksaa tää kieli täällä on, niin nyt kun mä tätä katson tästä ruokalistasta nyt vaan, niin tässä on aika paljon semmoista ranskan kielen niin kuin sävyt, että musklos a la marinera, ja se on espanjaksi esimerkiksi mejillones a la marinera. Ja tossahan meillä legendaarinen Espanjan lippu näkyy varmaan sinne, niin Katalonian lippu, niin se onkin sitten tommonen, eli siinäkin on paljon samaa, mutta aika paljon eri. Ja hintataso tietenkin Barcelona, lausutaan muuten Barcelona, niin on turistipaikka totta kai ja pääkaupunki. Niin esimerkiksi tämä on nyt Pompa Picante, eli tulinen pallo, niin ton hinta on 5,90. Tossa se kattoi se tarjolla vähän, että minkä takia mä tilaan aamupalaa leipiä, mut mä tykkään noista, mä otin nimittäin simpukoitakin. Missäs ne muuten mahtaa viipyä? Ja sitten on Patron peppereitä. Ja katsotaas vähän, mikäs niitten hinta oli. Noi on 8,50, toi on muuten helvetin kallis. Ja sit noi on 9,50 nää leivät. No okei, siinä on 6 aika pientä. Ja toi oli tosiaan 5,90. Ja Coca-Cola, mikä on tietysti tämä Lilliputti-versio, niin sanottu turistikoko, 237 milliä, niin 2,90. Se on aika, sanoisiko jopa suolainen jo tänne Barcelonaan. Mutta niin kuin sanottu, että ravintoloita on vaikka ja kuinka... Joo, hän tuli kysymään, että joko saa pääruua, totta. Mä yritin sanoa hänelle ekaksi katalonian kieli, sitten ei tullut mitään sitten espanjaksi. Sitä hän ei ymmärtänyt, ja lopuksi englannin ja suomen, eli tämmöisen fingerskalle, että pitää syödä illalla hyvin, että jaksaa nukkua, ja aamulla onkin sitten aamupala-aika. Tuohon hotelliin muuten ei sisältynyt edes aamupalat, en tiedä muistinko kertoa. Mut tempastaa nämä nyt nassuun, ja mennään nukkumaan. Buen dias vaan sullekin, ai että kun on mukava hyvin nukutu yön jälkeen lähteä vähän reippailemaan tähän kauniiseen Barcelonaan. Tosin täytyy sanoa, että jos me verrataan vaikka Madridin tätä paikkaa, mikä nyt tietysti ei välttämättä ole kovin reilu kohta verrata, niin voidaan todeta, että huomattavasti sotkuisempi paikka tää. Siellä sun täällä on joka puolella kaiken näköistä roskaa ja semmonen vähän niinku, sanoisko jopa nuljunen meininki. Tarkoitus on löytää joku kiva aamupalla paikka. Katos, kun eilen illalla söi hyvin, niin täytyyhän sitä seuraavana päivänä jatkaa. Mut muutama juttu nyt Espanjasta. Espanjalaisten keskitulotaso on 26,000 euroa vuodessa. Nämä perustuu siis vuoden 2023 tilastoisi. Tuskipa ne nyt siitä kauheasti on muuttunut. Kato, mitä siinä on kaverilla. Siinä on vähän pieni metalli. Joo, rautametalli ja johtobisnes. Niin, naiset tienaa 23 tonnia, miehet tienaa 28 tonnia. No siitä sitten semmoinen varmaan suurin piirtein keskiarvo tuleekin. Nyt voidaan mennä. Ja sitten naisten yleisin nimi on Maria Carmen. Se on aika hauska, koska niitä on noin 630-640 Espanjassa. Ja se on kyllä totta. Mä oon näitä Maria Carmenei tavannut vähän siellä sun täällä. Aina kun kysyy, että mikä se on sun nimes, tu nombre es. Sano perässä, tu nombre es. Niin sieltä tulee Maria Carmen. Ja sitten miesten on taas... miesten oli toi... Antonio. Ja Antonioitakin on reilu 600, joku saman verran kuin noita Maria Carmenejakin. Ja sitten Espanjassa on hyvä vielä
vielä muistaa ja tietää. Tässä muuten alkaa nyt sitten Ciutat Vella. Se on vanha kaupunki. Tää on, kattokaa näitä rakennuksia, nää on kyllä. Herra jestas, nää on ihani. Ja sit tää on nimenomaan semmosten pienien sokkeloisten katujen paikka, tää vanha kaupunki. Et jos niitä rakastatte niin kuin mä, niin tää on ehdottomasti semmonen paikka, mihin tuutte. Ramlalta on tähän matkaa semmonen kilometrin verran pyöreästi. Se on ihan mukava kävellä. Niin, Espanjasta on hyvä tietää sit se vielä, että Espanja on yksi maailman johtavia juoksumaita. Tää juostaa joka nurkassa ja varsinkin näitä niinku maratoneja. Maratonihan on se 42 kilometriä, puolikas maratoni, tietysti puolet siitä. Ja tänä aamullakin mä oon kahteen porukkaan törmännyt tossa. Niitä oli, ensimmäisessä ryppässä oli joku 10-15, se oli pienempi porukka. Ja toisessa oli sit 5-60 juoksia. Niin mä kysyin tai yritin kysyä, ei ehkä tää Katalonia aksentti multa kovin hyvin lähde, niin kysyin, että mitä te täällä juoksette keskellä aamua, että eikö kannattaisi mennä juoksemaan jonnekin pöpelikköön, niin he sanoivat, että ei, tämä asfaltti on just hyvä heidän lenkkareille. Mistähän me saataisiin aamupalaa? Tuossa on kebabbipaari, mutta ei me varmaan kebabilla aamuleihä. Ei pysty. Tästähän me löytyisi aamupalapaikka melkein heti ja vielä ikkunalauta paikka. Tää on jännä mä kysyn tuolta tarjoajalta, että moniko tästä kaatuilee vuosittain. Hän sanoi, että ei muistaakseni joku 2 tai 3 turistia mennyt, mutta he pitää nää sen takia, kun näistä ei joudu erillistä terassivuokraa maksamaan. Eli ihan ymmärrettävää, saatu muutama lisäpaikka tähän. Mä katsoin netistä, että mistä me suomalaiset oikein tämä Barcelona tunnetaan. Oli muuten yllättävän hankalaa ja siellä kyllä ehdotettiin joka nurkassa, että me tunnetaan se Barcelona olympialaisista, jotka järjestettiin siis vuonna 1992. Ne oli itse asiassa ensimmäiset täällä päin ne olympialaiset ja mä jäin sitten miettimään, että hetkinen, että muistaanko mä itse henkilökohtaisesti noista olympialaisista yhtään mitään ja tuli mieleen, että joo, kyllä mä jotain pientä muistan. Ainakin sen, että Suomi sai 5 mitalia, 1 kulta, 2 hopeeta ja 2 pronssia. Joo, 5. Sen verran muistetaan niistä kisoista. Ja kattokaas, tässä on nyt sitten tyypillinen espanjalainen aamupala. Älkää ottako tätä tupakan tumppia, se oli tossa, sitä ei kuulu syödä. Café con leche, 2,90. Vasta, tai tarkistetaan, onko tuore puristettua. Tämä monesti tulee myös tölkissä nykyään. Mutta tämä on tuore puristettu appelsiinimehu, mun mielestä hintava 3,90. Ja sitten croissantti, mä otin kinkkua, tää on lämmin, kinkkua ja juustoa siihen. Ja kuvaaja otti tommosen vähän piukemman versio, mikä on siinä mielessä mielenkiintoista. Mä tilasin kyllä sullekin croissantin, mutta sä et saanut sitä. Eli täällä aina ei saa sitä, mitä tilaa, mutta tommonen sämpylä nyt kuitenkin. Ja toi oli 3,85. Vähän ehkä epäsuhta, että appelsiinimehu maksaa enemmän kuin tuo sämpylä. Menee ja tiedä. Mutta sen verran vielä tästä vanhasta kaupungista. Tämä on tosiaan semmoinen place to be. Eli kun tuutte tänne, niin tuutte ehdottomasti kävelemään tämän koko homman läpi. Ja moni voi miettiä siellä, että pärjääkö siellä nyt ollenkaan suomen kielellä. Ei pärjää. Ei nää suomea puhu, mutta englantia menee tosi hyvin taaplateen. Ja sitten totta kai Espanjaa. Hinnastot tietysti, kun on turistipaikka kyseessä, niin hinnastot ja kaikki ohjeistus on englanniksi. Siitä pienet kuvat, on muuten vaikuttava kirkko. Basilica Santa Maria, eli se on niinku
joku merestä nousseen Marian kirkko tai joku tämmönen, en mä tiedä millä tavalla se merestä on noussut, mutta siinä se kirkko nyt kuitenkin tönöttää. Sen verran täytyy sanoa, että varsinkin jos on huonot jalat, jos sä koet, että sulla on huonot jalat, niin tää sun kannattaa ehkä miettiä sitten vaihtoehtoa vaikka tommosen polkupyörän. On muuten jännät violetit renkaat vuokraa, mistä nimittäin täällä etäisyydet eri kohteiden nähtävyyksien välillä on tosi pitkät ja tässä saa kyllä lyllertää. Tietysti tässä on se hyvä puoli, että toi mun 289 kalorinen aamupalani on kohta jo sulanut ja nyt sä tietenkin mietit siellä, että mistä sä sen noin tarkkaan noin kalorit tiedät, niin mä kysyin. Ja kattos, tää Barcelonassa on sit tosi tärkeä, että kierrät kirkon ympäri, nimittäin se sisäänkäynti voi ollakin vähän ehkä ennalta arvaamattomassa paikassa. Tässä tapauksessa on niinku täällä itäisessä kulmassa, sinne vaan kirkkoon tutustumaan. Moko Museum. Ihan hieno ja tutustumisen arvoinen paikka ehdottomasti. Mä en nyt tänään jaksa sitä mennä katsomaan, mutta tästä me nähdään vähän tätä tunnelmaa täällä kadulla. Porukka on, no ei tätä paljon. Tuolla on tietysti tuo Ramplalla oli ihmisiä vaikka kuinka paljon, mutta täällä niin nyt toistaiseksi pääsee ainakin tähän kelloaikaan. Kello on joku 10 aamulla, niin pääsee ihan kivasti kävelemään. Ja tossa kun mä puhuin tästä epäsiisteydestä, niin kyllähän se tästäkin näkee. Nämä ilmeisesti jotain yrittää tätä hiukan viruttaa ja totta kai on selvää, että täällä on vieläkin ja edelleen se vesipula, että varmaan järkevämpi näin päin, mutta selkeästi likaisempi paikka tämä on kuin Madrid. Ja tässä on tietenkin yksi erittäin tärkeä kohta, mennään muuten tosta sitten sisälle, niin Picasson museo, tää käy miljoonittain porukkaa vuodessa. Mutta mä oon niin monta Picasson näyttelyä nähnyt, että mulla tulee itse asiassa hänen työt jo korvasta. Ja kuunnelkaa tätä metakkaa. Tästä menee opiskelijaryhmä. Ei kun nää on niitä juoksijoita. Ne on menossa starttilinjalle. Mut ääni on mahtava. Niin ja sit vielä tuli mulla tietenkin, muistahan mä jotain niistä 92 Barcelona olympiakisoista. Siellä oli kisojen nuorin urheilija. Oli Hanna Laiho ja hän oli 16 vuotta ja 238 päivää vanha. Hän oli kisojen nuorin ja sitten hän olisi rytminen voimistelija. Ja sitten toi vanhin suomalainen osallistuja oli semmoinen kuin, koira haukahti, Sakari Paasonen. Silloin oli ikää kilpaillessa 56 vuotta ja 291 päivää. Täällä me kattokaa näitä ihania kaikkia tässäkin. Kurkkaappa sinne. Että jos tykkää baaria, ravintolaa ja tämmöisestä kulttuurista, niin sit Barcelona on kyllä ehdottomasti se paikka, missä sun tulisi olla, elää ja asua. Tämmöisiä tosi pieniä terasseja siellä sun täällä ja ihmiset viihtyy ja nauttii. Siellä on itse asiassa ihan tyhjäkin terassi. Mut mä en kyllä pysty nyt syömään enkä juomaan mitään ennen kuin toi saadaan toi aamupala kävelty alta pois. Katos muuten näitä taloja, kun on tehty jo tämmösiä niinku muraaleita. Eikö se ole hieno? Ja sit täällä on muuten myöskin, älä hauku siellä. Se on sua 3 kertaa isompi koira. X-kirjaimi, tää on muuten tölkeistä tehty, näiksä? X-kirjainta on paljon tässä katalonialaisessa meiningissä. Kyllä nää mallata osaa, siinäkin on. Kuka siinä on? Vai onko siinä joku randomi tyyppi vaan? Sanottu, että hymyiles tänne päin ja... Joo. Ja sitten on Perhonen. Niitä on maalattu joka puolelle. Mutta nämä on arkkitehtuuristihän tämä on tosi upeata. Upeata tämä vanha kaupunginpuoli. Oli tarkoitus käydä tuossa kulttuurikeskuksessa, mutta se ei ole nyt on maanantai päivä, siis kun tätä kuvaillaan, niin
Se ei ole nyt auki. Hei, ja en mä tiedä minkä takia nämä Barcelonan olympialaiset nyt koko ajan pullahtaa mieleen, mutta totta kai mä muistan myöskin, että painija Harri Koskelani avajaisissa, se oli meidän lipun kantaja. Se kantoi lippua siis siellä, kun olympialaiset alkaa. Ja miten se mahtoi mennä? Joo, ja päättäjäisissä se ei ollut toi Koskela, kun se oli päättäjäs Suomen lippukanto. Itse asiassa kisoja ainut olympiavoittaja. Joo, Kolehmaisen Mikko. Kolehmaisen Mikko tosiaan päätti ne kisat sitten Suomen osalta. Ja tosiaan 5 mitalia tuli. Et ei se niinku ihan ihme ole, että Barcelonan olympialaiset on jäänyt noinkin vahvasti suomalaisten mieliin. Katsotaan muuten hetki aikaa tätä arkkitehtuuria täällä. Tässä on semmoista hyvin tyypillistä maisemaa, niin huomaatte, että parvekkeet, niin Suomessahan tietysti ollaan tarkkoja siitä, että kaikki olisi suurin piirtein suorassa, niin näetkö sä, millaista pääntylää ja vempulaa toi tekee toi parveke? Voisi kuvitella, että toi tosta joku päivä vielä kaatuu. Tietenkin me toivotaan, että ei kaadu. Mutta upean näköistä rakennelmaa täällä on ja vanhaa. Täällähän tietysti Franco pisti tuulemaan ja oikein pirun pahasti pistikin aikoinaan, niin täällä on kaiken näköistä hävitystä sen ajalta tullut, mutta nyt tää on niinku jotenkin tää on semmonen niin idyllinen paikka. Ja kattokaapa ja iloitkaa ja ihmetelkää ja hämmästykää samalla, kuinka hieno kokouskeskus barcelonalaisilla on. Ja siellä itse asiassa taustalla, tuo EU-lipun taustalla, niin läplättelee hiukan toi Katalonian lippu. Tää alue on siitä mielenkiintoista, että tästä on lyhyt matka satamaa. Käykää ilman muuta tsekkaamassa, mitä siellä satamassa on ja paljon nähtävää nimenomaan tällä alueella. Joo, arvasin. Tää on Barcelonan katedraali. Ja onkin muuten hieno ja onkin muuten vanha. Mennään katsomaan, mitä miltä se näyttää täällä puolella. On tosi hieno, eikö se? Oli pakko muuten ostaa T-paita tuossa. Täällä on niin älyttömän kuuma, että menee varmaan jossain kohdassa paidan vaihtamisessa. Se on muuten aina hurja, kun aina kun on kiire jotain, niin 15 euroa. En mä edes katsonut, minkä paidan otin, mutta otin nyt sitten jonkun vaan. Katedraali on kyllä, hei, todella vaikuttava näky. Ja tämän näköinen, se on sitten varsinainen fasadi, eli pääkulkukäytävä. Ja nyt alkaa, kello on suurin piirtein 12, niin alkaa kyllä, terve. Miksi se muu mahtoi moikata? Niin alkaa porukkaa kerääntymään näille. On se vähän mahdottoman vaikuttava ja hieno katedraali. Silti täytyy sanoa, että ei se Barcelona hienoin on. Mennään muuten katsoa sitä. Ja vaikka keskellä kesää mennäänkin. Yeah, you can go, no problem. We are looking at the Christmas. Yeah. Joo, vaikka keskellä kesää ollaankin, niin ei unohdeta joulua kuitenkaan. Tässä syvänteessä löytyy tämmönen hyvin tyypillinen Christmas Willys Barcelona. Kauppa, ja sieltä löytyy sitten kaikkea kivaa jouluksi. Ja nämä on hienoja kyllä nämä taiteet. Onkohan tämä, kato, se on vähän revennytkin. Tämä on niinku tarra kyllä. Mä katsoin, onkohan tämä sen Banksin tekemä, mutta en sitten tiedä. Hieno se joka tapauksessa on. Herra jestas, oli jumaliste hankala maksuautomaatti, ei meinannut millään ottaa mitään ja ei kuitti eikä mitään. Mä sain vaihdettua onneksi tää fressin paidan. No niin, mennään katsoa nyt vähän tätä liikenteen sujuvuutta sitten Barcelonassa. Sen verran täytyy todeta tässä kohtaa jo, että parkkiluolat on ahtaita, mutta ne on aina, älkää niistä ätkähtäkö. Miette vaan pikkuhiljaa, mutta se on tässä jännä, että tässä mennään samaa ströyristä sekä ylös
että alas ja tuntien espanjalaisen liikennekäyttäytyskulttuuri, niin tää pistää pikkasen kyllä jännittämään, jos totta puhutaan. Mutta tästä ainakin ensimmäinen kerros on nyt sujautettu. En tiedä, oliko sit halpa vai kallis, mutta 28 € oli vuorokausi. Puolivuorokautta, joo. Mikäs tässä on nyt? Nyt on joku tukko siellä. Mikähän tässä mahtaa? Siinä on jäänyt auto niinku parkkia ihmetä. Erikoinen tapaus. Eikö ne ole maksanut lippu vai mikähän siinä mahtaa olla? On täällä kyllä porukkaa, mutta yllättävän hyvin, eikö vaan tää liikenne tästä sujuu, kun menee pikkuhiljaa ja varoo koko ajan jalankulkijoita. Nyt on niin paljon jumalattomasti porukkaa. Hei, ja sen verran tuli vielä mieleen, että muistahan me tietysti noista olympialaisista on Petri Eteläniemen olympiapistooli 25 metrin matkalta. Joo, pisteet hän sai 585 ja tuli sijalle 10. Kyllä sieltä vaan muistinkätköstä kaiken näköisiä tuloksia alkaa tulemaan. On tuolla sit kauppaa ja muuta. Maailmassa on muutama iäisyysprojekti. Yksi on se, että Helsingin Mannerheimintie, se ei valmistu koskaan. Siellä kaivetaan kaikki auki ja tää on hyvin lähellä. Antonio Caidin Sagrada Familia. Joo, tää 150 vuotta tätä suurin piirtein on nakutettu. Nyt ne on sanonut, että pari vuoden päästä olisi valmis. Siellä on vähän pressua ja huntua yllä edelleen tietenkin. Ja tässähän tämä Antonio, joka sen teki, niin, eli erikoisen elämän, tämä Barcelona on täynnä hänen suunnittelemia rakennuksia. Ja tämä oli tosiaan niistä ylivoimaisesti pisin. Taino, hän on työntänyt Horsmaakin jo sen verran kauan, että ei tätä valmiina valitettavasti ehtinyt nähdä. Ja tämä on myöskin semmoinen rakennus, että edes Franco ei kehdannut pistää tätä maan tasalle. Itse asiassa Antonio eli tuo viimeiset 17 vuotta erakkona, ennen kuin sitten menehtyi. Tämä oli niin tärkeä projekti hänelle. Kyllä on mieletön. Tämä on ehdottomasti sellainen, että tähän on siis pakko tulla, kun tänne paikan päälle tulette. On se valtava hieno rakennus. Näyttää vähän niin kuin siinä olisi tavallaan sulanut kynttilöi. Onkohan siihen haettu semmoista innostusta? Ja aina vaan paranee, kun tätä kirkkoa lähempää tulee ihmettelemään. Herra jestas, se on kyllä korkea rakennus. Tuli muuten mieleen vielä niistä Barcelona olympialaisista, että olihan se Juha Hirvi 50 metrin pienoiskiväri pystyssä. Ei kun makuulta. Joo, se veti makuulta, niin olisiko se ollut viides? Joo. Hetkinen, miten se mahtoi mennä? Juha Hirvi se oli ja mitä? Joo, 50 metrin pienoiskiväärillä ja makulta kuudenneksi. Ja sit totta kai mä muistan Seppo Saksa on paskamaa rädyn, niin hopeamitalin kyseisistä kisoista. Porukkaa täällä on aika paljon. Ja sitten ola. Ja sit on myöskin pyöräilijä. Nää on kaikkein pahimpia, nää kun on vuokrannut tämän pyörän, niin ne yleensä kattoo aina rakennusta ja ajappamauttaa sitten päälle. Varokaa myöskin
pikkasen ehkä taskuvarkaita tää tietenkin, kun on paljon turisteja, niin niin on sitä taskuvaras porukkaakin. Mut kerta kaikkiaan tää on upea kohde, tää teidän pitää täällä nähdä. Sitten tästä aivan vierestä löytyy Kaudin ihana puisto. Tässä on jätetty vehreyttä paljon ja on pikkasen vesielementtiinkin, mutta on myös kerta kaikkiaan valtavasti ihmisiä. Sitten kun suunnittelette tota Barcelona-reissua, että mitä muuta näiden lisäksi, mitä ollaan nyt katsottu, voisi tehdä, niin täällä on todella hieno eläintarha, Barcelona Zoo. Suosittelen, sinne kannattaa mennä varsinkin, jos on myöskin perhe pienimpiä mukana. Sitten tämä arkkitehtuuri, juuri tämä kyseinen kaveri Antonio, joka siis ton kirkonkin on tehnyt, niin hänen töitään löytyy ihan pitkin Barcelona, ja siinä on tyypillisiä ne julkisivut, on aina vähän sellaisia aaltoilevia. Sitten koska on hyvä aika matkustaa tänne Barcelonaan, niin esimerkiksi nyt ollaan kesäkuun lopussa, hiukan ennen juhannusta, niin ei täällä mitenkään liian kuumaa. Okei, on täällä joku 27-28 astetta, mutta sehän luo lomaan vaan sitä tunnelmaa. Ja siinäkin, kun näitte, kun rouva ottaa selfieä itsestään ja tyttärestään vuorotellen, niin tuommoiset kuvaukselliset paikat, niin niitä on vaikka kuinka paljon täällä. Sitten tietysti maisemahissi. Se löytyy täältä. Sitä voin suositella lämpimästi. Tällä kertaa mä en ehtinyt sitä katsomaan, mutta on se aikaisemmin nähnyt ja voin kertoa, että se on ehdottomasti semmoinen kokemuksen arvoinen. Tänne kannattaa tulla pitkäksi viikonlopuksi, vaikka täällä aikaa saisi menemään vaikka 2-3 viikkoa. Katos muuten toi lippu. Mitä toi mahtaa tarkoittaa tossa, kun siinä on toi tähti? Onkohan se kuitenkin niin kuin tän lippu, mutta siinä on joku ekstra suola päällä. Joo. Ja aikaa tosiaan, niin tällä saat menemään yhden päivän, yhden viikon, yhden kuukauden tai vaikka yhden vuoden ja vieläkin jää valtavasti nähtävä. Tämä Barcelona-reissu oli tässä. On aika suunnata katseet seuraavaan kohteeseen ja tätä ette välttämättä olisi ihan heti arvannutkaan. Mä oon itse kiinnoissaan, mä en ole koskaan siellä ollut. Ja muistakaahan, pistäkää kanava tilaukseen, jos haluatte nähdä lisää matkavideoita ja kaikenlaisia muita videoita. Oi, kun pieniä lapsukaisia painelee paljon ja samanlaiset vaatteet päällä, niin ei varmaan erota. Niin, laittakaa kanava tilaukseen, jos haluatte nähdä tällaista. Seuraava matkakohde on tosi erikoinen.